Niin, hyvät ystävät, tervetuloa sanan ja rukouksen iltaan tänne Tuusulan kirkkoon. Saimme jotenkin koen, että semmoisen oikein kohottavan aloituksen tähän, kun musiikkiryhmämme Elinor täällä sitten musiikista vastaa ja hienosti aloititte. Kiitoksia jo tähän astisesta. Ja puhujana meillä on tänään Anne Miettinen ja sitten toisena juontajana on Markkulan Helja ja minun nimeni on Lauri Seppänen. Ja tähän alkuun luen Efesolaiskirjeen ensimmäisestä luvusta jakeen 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella, taivaallisella aarteilla Kristuksessa. Tämä Raamatun kohta liittyy kolminaisuuden päivään, joka meillä oli viime sunnuntaina. Eli mehän kristittyinä uskomme Jumalaan, joka on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Itse olin 8 päivää rippikoulussa Savonlinnassa, tultiin sieltä maanantaina. Ja kovin luontevaa on juuri tästä lähtökohdasta sitten pohtia Jumalaa ja kristillisiä asioita. Juuri tästä, että Jumala on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Jumala on salaisuus, mutta hän on samalla ilmoittanut itsensä Isänä, Poikana ja Pyhänä Henkenä. Jumala on toisaalta salattu, toisaalta hän sanassa ilmoittaa itsensä ja tulee meidän luoksemme. Jumalan olemusta me emme koskaan voi omalla järjellämme vangita, emme voi koskaan käsittää, millainen Jumala on pohjaa myöten. Jotain väläyksiä meille hänestä annetaan tässä elämässä. Mutta aina voimme palvoa, kiittää ja ylistää. Siihen meitä kristittyinä kutsutaan. Sellainen näkökulma pyhän kolminaisuuteen, että niin kuin isä, niin kuin Jeesus maan päällä ollessaan puhui Isän Jumalan kanssa. Ja jos ajatellaan vaikka Jeesuksen kastehetkeä, niin silloin Pyhä Henki kyyhkysen tavoin ilmestyi taivaasta ja tuli Jeesuksen päälle. Ja taivaasta tuli ääni, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Nämä Raamatun kohdat puhuvat siitä, että pyhän kolminaisuuden kesken, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kesken on tämmöinen lakkaamaton rakkauden yhteys. Ja uskossa meidät otetaan mukaan siihen yhteyteen. Eli koko kolmiyhteinen Jumala ikään kuin sulkee meidät syliinsä. Ja tässä on varmaan jotain samankaltaista kuin jos perhe on toimiva. Että on isän ja äidin välillä rakkauden yhteys, niin lapsi kokee oman olonsa levolliseksi siellä isän ja äidin niin kuin rakkauden keskellä. Ehkä se jollain tavalla, ajattelen näin, että sillä jollain tavalla kiteytyy myös siitä, että mistä on kysymys pyhässä kolmiyhteisessä Jumalassa, Isässä, Pojassa ja Pyhässä Hengessä, kun näiden kolmen persoonan välillä on tämä rakkauden yhteys. Ja meidät siihen kutsutaan mukaan ja siihen meitä kutsutaan mukaan tänäkin iltana. Toistan vielä tuo Efesolaiskirjeen ajatuksen. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella, taivaallisilla aarteilla Kristuksessa. Ja tämä sana on totta myös tänä iltana. Saamme olla sydämet avoimina vastaanottamassa näitä hengen siunauksia, Kristuksessa meille annettuja taivaallisia aarteita. Ja luen vielä tuosta psalmista 95. Nyt iloiten laulakaa Herralle, kohottakaa hänelle riemuhuuto, hän on meidän turvakalliomme. Tulkaa hänen kasvoinsa eteen ja kiittäkää, virittäkää hänelle riemuvirsi. Tulkaa, kumartukaa maahan,
Polvistukaamme Herran luojamme eteen. Hän on meidän Jumalamme ja me hänen laitumensa lampaat, joita hänen kätensä kaitsee. Rukoillaan vielä yhdessä. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kiitos, että sinun nimessäsi saamme tänään olla koolla. Kiitos siitä, että sinä tahdot siunata meitä hengen siunauksella, jopa kaikella hengen siunauksella, niin kuin tuossa Efesolaiskirjan kohdassa sanotaan, taivaallisilla aarteilla Kristuksessa. Sinä, joka olet salattu, pyhä, meille käsittämätön, niin sinun eteesi saamme tulla, sinua palvoa ja ylistää. Ja saamme olla myös avoimia sille siunaukselle, niille eväille, joita tahdot meille tänään meidän oman elämämme matkaan antaa. Rukoillaan, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja tästä laulamme sitten eteenpäin yhteislaulia. Joo, jatketaan ylistämällä ja tosiaan ole vapaa, rauhassa. Herran henki on siellä vapaukselle. Voit ihan rauhassa levätä ja liota Jumalan läsnäolossa penkissä tai nousta vapaasti seisomaan, nostaa käsiä tai vaikka tanssia. Ihan mikä on sun persoonatavainen. Eli annetaan kunnia sille, jolle se kuuluu meidän rakkaalle Jeesukselle ja Isälle ja Pyhälle Hengelle. Kiitos Pyhä Henki. Sä oot täällä. Kiitos Jeesus siitä, että sä et ole jättänyt meitä tyhjin toimintaan, niin kun sä lähdet täältä taivaaseen. Pyhä Henki, tuu ja virkistä meitä. Todella kosketa ja johdata ja täytä tää tila, mikä sun läsnäolossa. Kirkasta meille Jeesus, Isän yliluonnollista rakkautta. Amen. Thank you.
Thank you.
lapsia. Ja mä rukoilen, että sä tänään jollain erityisellä tavalla tänään kosketat sydämiä ja sä puhut siitä lapsuudesta. Ja mä sen pyhän hengen tulla lapsuuden henkenä. Mä sanon tänään kokea sitä, keitä me ollaan sun silmissä. Keitä me ollaan ja se ei ole sun kaltaistuneet. Kiitos siitä, että me saadaan kiivetä sun syliin ja me saadaan kokea sun lämmin syli, sun lämmin vastaanotto. Yksi Jeesuksen tähden. Kiitos siitä, minkä uhrauksen sä teit meidän puolesta. En mä enää ole pelon
elämässä vaikein asia, elämässä vaikein olosuhde, oli se sitten ihmissuhde tai taloudellinen asia, mikä tahansa. Mikä tahansa asia tai murhe, mikä sulla on tällä hetkellä, että sä koet, että se on se vaikein juttu, jopa ylitse pääsemätön. Ota se ja luovuta se Jumalalle. Laske se Jeesuksen ristin juurelle. Ja anna Isälle kaikki hallintavalta siihen asiaan. Isä, ota se tää. Ohjaa sä. Kiitos, että sulla on ratkaisu tähän mun asiaan. Hallitse se tätä asiaa. Hallitse mun koko elämää. Mä haluan julistaa sun ratkaisua. Sun valtakuntaa, sun vapautta, mun elämään ja tämän asian yli. Ja lauletaan samalla halleluja hallitse. Ikuinen Jumala, halleluja.
mitkä saadaan sitten annetanne lavalle ja seurakunnalle tiedoksi, että tästä otetaan kuvaa, joka menee YouTubeen, mutta kuva tulee ainoastaan tätä edestä, eli puhujasta, joka on rauhassa mieli sen suhteen. Anne, ole hyvä. Ja sitten tämän, mitä nyt täältä suusta tulee, niin tämän jälkeen Ulla mainitsee vähän näistä tuotteista. Ja kaikki nämä tuotteet, niin tästä ei mene välistä yhtään mitään, että kaikki niiden tuotto menee sinne slummilapsille ja tähän työhön. Ja samoin se, että me tässä puhumme ilmaisiksi, mitä oteta koko Suomen kierroksella tai mitä nyt on Eurooppaan lähdetään. Tehdään tätä ihan puhtaasti Herralle. Niin. Ihan kiva nähdä teitä näin paljon täällä. Mä halusin tämän käsin mikin jostain mystisestä syystä, niin mä aina vuosien aikana kutistun tänne alaspäin. En tiedä mistä se johtuu, ehkä se johtuu tästä ilmastosta. Kun tulee tänne 30 kaunisen kesäilmaan. Kuuluuko sinne? Onko tämä mikki päällä siellä? No mä voin laittaa tätä kurkkumikrofonia vähän korkeammalle. Kuuluuko nyt? No joo. Joo. No niin joo. No niin, onko se lisänä? No se on lisänä. Mä oon stereo nyt sitten tällä kertaa. Eikä niin. Mä haluaisin ihan ensimmäisenä lukea, mitä mulla on sydämelläni Malakiasta. Täällä on Herra, jonka nimi on Malkki, ja se kuulemma tulee Malakiasta, josta sä äsken totesin. Niin Malakia ja ensimmäinen luku ja jae 11. Ja tää on oikeastaan tämmönen niin kuin julistus, joka tulee täytetyksi. Ja siinä sanotaan, sillä auringon nousua ja hamaan sen laskuun on minun nimeni oleva suuri pakanain sijassa. Ja joka paikassa uhrataan ja tuodaan minun nimeni kunniaksi puhdas ruokauhri, sillä minun nimeni on oleva suuri pakanain seassa. Eli tässä on tämmöinen profetallinen lupaus. Ja nyt tämä on toteutumassa tuolla niin sanotussa pakanamaassa, niin kuin enemmänhän sanottiin, tai täällä köyhissä kansakunnissa. Eli he löytävät Kristuksen henkilökohtaisesti omaksi lunastajakseen ja tämän pelastukseen. Siinä, missä täällä niin sanotussa rikkaassa länsimaissa, niin me ollaan nukahdettu ja tultu vähän tällaiseen niin kuin jäämälämpöiseen tilaan. No tietysti täällä Suomessa kaikki menee ihan hienosti, eikö niin? Mutta mä vertaan näitä muita länsimaisia. Ja täällä on julistettu sanomaa ihan kaiken. Ja on ollut kaikenlaista 5 tähden ja 6 tähden raamattotuntia ja niin päin pois, niin en ymmärrä mistä tämä sitten johtuu. Mutta mä uskon kuitenkin ja olen nähnyt, että tällaista pinnan alla olevaa herätystä tuolla kehitysmaissa on koko ajan menossa. Ja siellä jo tulee uskoon. Ja mä uskon, että myöskin länsimaat tulevat ymmärtämään tämän. Meillä on tämmöinen periaate ollut, että kun mä annan jotakin ja mä saan vastalahjaksi jotakin. Ja mulla on tästä Papo Uudesta Keniasta myöskin tällainen kokemus, että kun he antavat jotakin, niin mun on annettava vähän parempaa. Se on siellä tällainen kansallinen ongelma, tai ainakin mulle oli. Ensimmäisenä tuli papualainen nainen mua vastaan ja antoi tämmöisen itse kiheretyn langasta tehdyn pari lankaa. Siinä oli vaan ristissä niin kuin rannekoru. Ja mä ajattelin, että kiitos. Ja sen jälkeen hän näytti mun kelloani. Mä sanoin, joo, se on joo, 6 iltapäivällä. Joo. Ja sitten hän näytti sitä uudestaan ja mä oikein tajunnut ennen kuin sitten tulkki tuli sanomaan, että hän antoi nyt sulle lahjan ja sun täytyy antaa parempi, että anna se kello nyt. Eiköhän se nyt näin käy, mutta se käy siellä. Ja me ollaan länsimaissa myöskin totuttu, että tämmöinen niin kuin palkkioperiaate. Mutta sitä ei taas ole tuolla monessa muussa kehitysmaassa. Ja psalmi 67
5 ja 6 sanoo näin. Iloitkoot ja riemuitkoot kansakunnat, sillä sinä tuomitset kansat oikein ja johdatat kansakunnat maan päällä, sinua Jumala. Kansat kiittäkööt, sinua kaikki kansat kiittäkööt. Eli kiitos nyt tästä ylistyksestä myös. Siinä oli tosi hyvä helisevä laulu. Ja muusikot tietysti myös. Eli mikä ihmeellinen asia se olisikaan, jos jokaisessa kansakunnassa niin olisi riemu ja kiitos soisi Jumalalle. Et me ollaan totuttu sanomaan, että Herralle kiitos, että me emme olla synnytty täällä kehitysmaassa. Ja mäkin olen kuullut tämmöisen sanonnan, että on kiva, kun me ollaan saatu niin lottovoittoa, että me ollaan synnytty täällä Suomessa. No, toki se onkin siinä mielessä, että meillä on sosiaalinen palvelu. Ja jos nyt joku sitten tipahtaa siitä sosiaalista palvelusta pois oikeastaan vähän niin kuin omaa syytä, niin hän voi sitten vielä niissä reunoissa roikkua ja kiivetä kuin hämähäkki sitten sinne taas uudelleen. Että hän ei ole koskaan pois siitä verkostosta. Ja tätä ei ehkä moni huomaa. Mutta jos olet tuolla kehitysmaassa, niin sulla ei ole sosiaalihoitoa eikä sulla ole minkäänlaista verkostoa. Sä oot sitten niin kuin oma onnes nojassa. Ja ensimmäinen, mistä tämä minunkin hommani alkoi, tämä ei siis ollut mun uraputkeni ollenkaan, mulla oli ihan jotakin muuta mielessä. Ja mä ajattelin, että mikä rangaistus mulla on tullutkaan, kun mä oon joutunut tällaista hommaa hoitamaan. Ja mä monille sanon, että mä oon syntymästäni semmoinen hajuherkkä ollut. Ja hyvin semmoinen niin kuin puhdas ihminen ja kaikki piti olla kiilotettua. Niin mä haluan kysyä kyllä Herralta, että onko tämä joku rangaistus tai joku, että mut laitettiin sitten tänne jätekaupunkiin tekemään työtä. Eli ne, jotka siellä sitten eivät onnistu saamaan työtä ja sitä ei yleensä olekaan, niin he sitten putoavat johonkin maakuoppaan tai sitten yhtenä vaihtoehtona on kaatopaikka, yhteisö. Ja siellähän sitten hukkuvat miljooniin muihin samankaltaisiin. Ja heillä ei ole osoitetta. Ja siellä jotkut kysyvät minulta alkuun, että missä mä niin asun. Ja mä sanoin osoitteeni, niin he pitivät, että mä oon valtavan rikkaana, kun mulla oli osoite. Että heillä ei ole siellä osoitetta. Eikä jos siellä synnytään ja kuollaan, ja kun synnytään, niin ei ole minkäänlaista rekisteriä. Se on täysin nimetön suojelu olemassakaan. Ja tämä on nimenomaan, ei tietysti vain Filippiineillä, mutta Manilassa, jossa on tällainen suuri kaatopaikkayhteisö, missä ihmiset asuvat. Smoky Mountain, Savu Vuori, synnytään ja kuollaan ja syödään ruoka sieltä ja niin päin pois. Eli se on heidän elämänsä. Lapsille se tietysti sopii sillä tavalla, että heidät tiedä toisenlaista elämästä ollenkaan. Eli ei mullakaan tämä niin kuin ollut tavoitteena urallani. Ja tuntui ensi alkuun ihan järjettömältä touhulta. Että se oli, kun mä aloitin tämän työn, niin se oli niin kuin uimista vastavirtaan. Ja se ei tuonut maallisia hengellisiä palkkioita, pikemminkin. Päinvastoin se ei avannut mitään isoja ovia mihinkään lavoille. Ja itse asiassa kaikki oli päinvastoin, mitä mä olen kuvitellut. Mä sain vaan kärsiä malariasta ja vatsataudista ja koleerasta ja kaikista muusta tämmöisestä. Ja ajattelin, että miten mun elämäni on tällaiseksi tullut. Että mä olen sentään lukenut itselleni ammatin. Että eikä kukaan selkojärkinen tätä tee. Mutta kun sen oli aloittanut, ei se oikeastaan niin poiskaan päässyt. Eli kukaan länsimaista ei halua tehdä mitään tämmöistä, missä ei ole mitään järkeä. No ehkä mä en ole kovin järjellisesti varustettu. Mutta monta kertaa, kun mä palasin Australiaan, jossa mä vakituisesti asun, niin mulla ei ollut mahdollisuutta pestä vaatteita tai pestä edes itseäni, niin meillä on tämmöinen hippiyhteisö siellä Queenslandin trooppisessa osavaltiossa, missä mä asun, sitä sanotaan nimbin. Niin mä olin todellakin tämmöinen nimbinin hippiyhteisön näköinen ja mä jouduin aina tarkastukseen, kun ehdottomasti he olivat sitä mieltä, että mä oon huumesalakuljettaja. Ja mä ihmettelin, että miksi minä viaton uudesta syntynyt ihminen olen aina täällä. Mutta perhe aina
totesi, että jutellaan sitten, kun olet käynyt suihkussa. Ilmeisesti johtui tästä. No, mä alussa menin Tyynenvaltameren saarille ja näillä kehitysmaissa niin monta kertaa, että mulle tuli passiin niin paljon leimoja, että mä tämänkin tähden jouduin tarkastuksiin. Ja he olivat ehdottomasti sitä mieltä, että koska mä teen niin useita retkiä, jos jotkut retkit olivat myöskin tällaisia lyhyitä retkiä, niin mä automaattisesti salakuljetan huumeita. Joten mun matkalaukkuni tarkastettiin, pieni matkalaukku, moneen kertaan, ja mä saan tämmöistä ilmaista hierontaa sitten kehossa. Ja sitä mä jopa ajattelen, että ilmeisesti kaikki omapäiset ihmiset päätyvät tänne näin. Eli tällaisen kaatopaikkahommaan. Että mä en voi enää mihinkään alemmasi pudota. Että ilmeisesti mä olen pudonnut jonnekin semmoiseen paikkaan kuin Hunniko. Mä muuten löysin Suomesta tällaisen paikan kuin Hunniko. Mulla on valokuva siitä, se oli iso kyltti Hunniko. Ja mä, että tämä sopii minulle. Eli kun päätöksiä tekee ja haluaa seurata Herraa, niin koskaan et tiedä, kuinka jännittäväksi sinun elämäsi muuttuukaan. Ja nyt on jo toistakymmentä vuotta kulunut tästä. Mutta muutokset alkoivat näkyä kaikissa näissä sunniyhteisöissä. Eli kun valo tulee pimeyteen, niin pimeys alkaa poistua. Ja Manila, joka on semmoinen sulkeutunut pesä, yleensä ollut aina, jolla asun keskellä lumia, niin sielläkin alkoi tapahtua muutoksia. Siellä on semmoinen kaupunkiyhteisö, se on semmoinen massiivinen kaupunki, kukaan ei vissiin tiedä, kuinka monta miljoonaa ihmistä siellä asuu. Mun pääoperointialue on Mindoron saari. Ja mä huolimattomasti silloin joskus aikoinaan niin katsoin, kuinka paljon siellä asukkaita. Mä olin, no 200 000 vissiin. Ja nyt vasta viime vuonna mä kysyin, että kuinka paljon täällä on tätä porukkaa, kun sitä tuntuu riittävän vähän joka paikkaan. Niin pääpostori sanoi, että no se on 5-7 miljoonaa. Eli työtä kyllä riittää. Ei se ollutkaan mikään pieni saari. Mutta sielläkin on muutoksia alkanut tapahtumaan. Mä haluaisin jotakin kertoa tästä Barangay Citystä. Niin siellä kaupunginjohtaja pyhitti kaupungin herralle. Siis siellä oli niin paljon rikoksia, että hän ajatteli, että ei tästä enää mitään muuta tuu, mutta jos se toimisi se Jumala. Ja hän pyhitti kaupungin herralle. Ja pastorit eri seurakunnista kokoontuivat joka päivä yhdessä rukoilemaan. Ja 6 vuotta he rukoilevat tämän kaupungin puolesta ja sen johtajien puolesta. Ja kaupungin johtaja konsultoi pastorien kanssa, mitä tehdään, koska korruptio oli niin suuri ja kansa kärsi. Niin siihen alettiin puuttumaan. Ja se aloitettiin sieltä päätepisteestä, eli kaupungin talosta. Ja ilmoitettiin ihmisille, että emme kerää enää vain veroja, mutta täällä rukoillaan myös ihmisten puolesta, kaikkien köyhien puolesta. Ja nimenomaan aloitettiin köyhistä. Alettiin tarjoamaan heille koulutusta ja ruokaa ja myöskin annettiin heille siemeniä, että he voisivat pikkumaapalstaan kylvää jotakin. Ja tämä oli niin kuin alku. Ja kun ihmiset tulivat maksamaan laskujansa, niin kaupungin virkailijoille sääntö, että ottakaa heitä kädestä, siunatkaa ja rukoilkaa. Ja näin saatiin myöskin köyhät tähän mukaan. Ja kaikki pastorit kokoontuivat joka lauantai rukoilemaan kaupungin talolle. Siellähän kaikkia asioita toimitetaan. He siunasivat kaikki nämä huoneet, missä nämä virkailijat olivat, ja kaikki seinät ja ovet, ja mitä nyt yleensäkään voi siunata. Ja he tulivat jo 4-5 aikaa aamulla sinne. Ne oli pitkiä rukouksia. Ja he tulivat kaikista uskon suunnista. Liikemiehet yhtyivät tähän, kun he näkivät, että täällä tapahtuu jotain muutosta. Pankin johtajat tulivat mukaan ja pyhittävät pankit herralle. Ja mitä he voisivat tehdä, ja he alkoivat rukoilla asiakkaiden puolesta. Sen jälkeen hotellit tulivat tähän mukaan, ja motellit myös yhtyivät. Siivoojat rukoilivat jokaisen vuoteen puolesta, missä
asiakkaat tulivat nukkumaan ja jokainen hotellityöntekijä, he pitivät, alkoivat pitämään kokouksia siellä hotelleissa ja myös kaduilla. Ja tämmöinen niin kuin transformaatio alkoi tapahtumaan. No nyt tulivat poliisivoimatkin mukaan. Ja noin 90,000 poliisivoimista, siellä on massiivinen poliisivoima, niin he yhtyivät siihen. Ja sitten armeija alkoi pitämään kokouksia. Ja nyt siellä on armeijan ylin, minä en näitä, te tiedä, jota armeija käy, minä en tiedä muuta kuin joku alokas ja kapteeni tai jotain semmoista. Mutta semmoinen, missä oli paljon tähtiä, joka oli ylin. Niin hän julisti armeijalle, minulla on videokin siitä, että me ei lähdetä mihinkään taisteluun ennen kuin polvistutte ja me lauletaan ylistystä Herralle ja pyydetään Herralta apua. Tämä oli jo jotain. Ja he alkoivat pitämään myöskin armeijassa seminaaria joukoille ja opettamaan Jumalan sanaa. Ja he nimittivät myöskin, niin kuin neljän tähden kenraali nimitti johtohenkilöitä sellaisiin niin kuin portinvartijoiksi, eli gatekeeper, että tämä niin kuin jatkuu. Ja he toivottivat armeijaa Jumalan tervetulleeksi ja muutokset alkoivat tapahtua myös näiden sotilaiden sydämissä. Ja nyt se levisi jo senaattiin ja sehän on kulmakivi ja siellä alettiin rukoilla hallitushenkilöiden puolesta. Ja senaattorit jatkoivat tätä ja Jumalalle pyhittämistä. Ja nyt ovat muut kaupungitkin haluavat ottaa tämän saman ohjelman, koska rikokset alkoivat vähentymään. Eikö ole mahtavaa? Ja sanotaan nyt sitten Dutertestä mitä tahansa. No, hän on niin sanottu katolinen, mutta hänen suustaan tulee kyllä ihan mitä vaan. Mutta hän sanoi, että minä en ole sitten pätkääkään paavin pääsilittelijä, vaan tässä nyt tehdään tässä kaupungissa ja tässä maassa niin kuin minä haluan. Ja olen nähnyt myöskin, että hän rukoili ihmisten puolesta. Huolimatta siitä, että hänellä on vähän omituinen suu, että sieltä saattaa tulla mitä tahansa. Ja kun hän tuli presidentiksi, niin hän julisti joka vuotisen tammikuun raamattukuukaudeksi. Ja hän sanoi, että minä määrään täällä nyt, että täällä ei mitään muuta järjestystä tapahdu ennen kuin kansa todella tänään tässä kuussa, joka tammikuu, joka päivä lukee raamattua, sillä apu tulee vain ylhäältä. No mä oon siinä suu auki katsellut, että muutoksia tapahtuu ja muutoksia todella tapahtuu. Ja mä oon nähnyt sen myöskin täällä Lindolan saarella, joka on terroristisaari ollut aikoinaan. Mä menin sinne ja monet varmasti tuntevatkin sen historian mun omalla kohdallani. Ja satuin sinne juuri silloin, kun nämä terroristit hyökkäsivät tämän saaren pääkaupungin tappoivat kuvernöörin ja kaupunginjohtajan ja muutamia näitä merkkihenkilöitä ja julistivat, että tämä on sitten heidän kaupunkinsa. Ja totta kai armeija yhtyi tähän ja sinne lähetettiin noin 500 sotilasta, jotka alkoivat taistelemaan näitä terroristia vastaan. Ja mulla oli sitten tämä hölmö idea, kun en voisikaan päässyt pitämään massakokouksia siellä. Mutta ihmiset olivat iloisia siitä, että joku oli, joka ei lähtenyt, vaan oli niin kuin heidän kanssaan ja ihmiset täyttivät nämä, no se oli entinen tällainen kukkotaisteluareena. Mä jouduin siellä muutamien leidien kanssa siivoamaan ja pöly lenteli kaikkialla ja höyhenet ja niin päin pois, mutta en ollut turhan tarkkoja. Ja täällä alettiin pitämään kokouksia ja Herra oli voimallisesti läsnä. Nämä armeijan helikopterit lentelivät siellä yläpuolella, siellä näitä konekiväärimiehiä, mutta ainakin tunsi olla pikkuisen turvallisemmaksi. Ja näin me mentiin eteenpäin kaupungilta paitsi tämä pääkaupunki, jonne ei päästy. No, voitto kuitenkin tuli pikkuhiljaa armeijalle ja nämä sissijoukkojen pääjuut laitettiin vankilaan, mutta kaupunki on nyt tarvinnut ikään kuin rakentaa uudelleen.
Ja tyhjiön valitettavasti on alkanut täyttämään sitten nämä toiset terroristit, nämä ISIS-joukot. Mutta taistelu on kova, mutta siellä on muutoksia alkanut tapahtumaan. Me koko ajan vaan rukoillaan. Ja tämä meidän pääkoulumme, ja siellä on myöskin tämä pääseurakunta, ja niitä nyt on jo 8 tullut näitä seurakuntia, eli sitten meillä on 12 koulua ja slumilapsille, niin minulla on huone siellä koulun yläkerrassa, ja mä aina heräsin siinä neljämmäisen tämmöiseen niin kuin unenomaiseen horrostilaan ja ajattelin, että ihanaa, täällä on ihanaa, kun enkelit vaan laulaa, josta mä niin nukahdin uudelleen. Kunnes mä tajusin, kiselin, että onko täällä enkelien laulu, että onko kukaan täällä ollut aamuna. Me ei täällä enkelit laula, mutta olemme odottaneet sinuakin kello 4 rukouksilla. Eli joka aamu kello 4, ennen kuin ihmiset lähtivät töihin tai tekivät mitään, niin he kokoontuvat rukoilemaan ja ylistämään Herraa. Tunsin pientä oman tunnon pistosta, kun olen ollut mukana, ja minua saa kerran kaikkea niin aikaisen ylös. Mutta kaupunki alkoi näiden rukousten kautta muuttumaan. Ja nyt meillä on uskova erään kuvernööri. Ja me saimme myöskin uskovan kaupunginjohtajan, ja toisessa kaupungissa on uskova kaupunginjohtaja. Ja kuvernööristä seuraava on nyt uskova, virkailijoita ovat uskovia. Ja on aivan mahtavaa, tiedätkö, mennä sinne, kun joka kerta kun mä menen sinne, niin mua pyydetään siunaamaan koko kaupungin talo. Ja heillä on tämmöiset niin isot lasikot, että kaikki kaupunkilaiset toimittavat niin asioitaan tai toiselta puolelta saarta, niin siellä on selkeä näkyvyys. Niin he rohkeasti sanovat, niin kuin varakuvernöörit nämä, no nyt sitten rukoillaan. Ja alahan rukoukset. No siinä sitten rukoillaan ja ylistetään Herraa. Ja koko toiminta pysähtyy siellä kaupungintalolla. Oli sitten asiakkaan uskossa tai ei, niin hekin sitten painavat päänsä alas ja joutuvat rukoilemaan. Ja mä oon lähettänyt sinne nuorisotiimeen, se oli norjalainen kaveri, joka tekee aivan fantastista työtä nuorten parissa. Herätystä on nuorten joukossa ja he pitävät joka ilta siellä kokouksia, kun nuoret tulevat uskoon, niin kysyvät, että missä slummitalossa sinä asut. Ja he menevät sinne nuorten koteihin rukoilemaan sairasten puolesta ja rukoilemaan näiden vanhempien puolesta. Ja tällä tavalla seurakunta kasvaa ja tällä tavalla kaupunki puhdistuu. Eikö ole upeata? Ja nyt viime kerralla tässä on vissiin vajaa kuukausi tämä norjalainen keksi, että miksi minä en ota mikrofonia meidän kaupungin aukiolle. Ja niin, hän sitten meni kaupungin aukiolle ja julisti siellä, että ennen kuin pääsette kaupungin taloon, niin nyt sitten rukoillaan. Ja siellä oli poliisivoimaa ja hekin sitten nöyrästi laittoivat päänsä alaspäin. Ja siellä hän ylisti Herraa ja nämäkin joutuvat sitten ylistämään Herraa. Eli tällä tavalla se koko saari on alkanut puhdistautumaan, vaikka siinä on mennytkin parikymmentä vuotta. Eli kun valkeus tulee pimeyteen, niin jotakin alkaa silloin tapahtumaan. Kyllähän te tiedätte, jos te otatte pikku taskulampun pimeään huoneeseen, niin kohta se taskulampu valaisee tämän näin. Et rohkeasti vaan niin kun täytyy mennä eteenpäin. Niin kuin kaduille ja aitoon vierille, siellä hän siirtuvat, eikö niin? Sieltä tuoda nuoria, sillä jos ei kukaan näille nuorille, joka julista evankeliumia, niin he hukkuvat. Julista siellä omalla tavallasi. Jos Jumala on kohdannut sinua jollakin tavalla, niin sinulla on todistus sinun suussasi. Mä oon vienyt sinne ryhmiä Australiasta tai nuoria ja myöskin Suomesta, niin meidän pastorimme katsoo, että tässä on uusia. Ja tulee mun vieraitteni luokse ja sanoo, että menepä sinne pulpettiin. Eihän minä ole mikään. Niin, mutta sinullahan on suu. Niin tietysti minulla on suu. Jos on suu, niin sieltä tulee sanoja. Ja sinne vaan todistamaan. Meillä on suu, niin sieltä tulee sanoja, eikö niin? Ei se sitä tarkoita, että meistä evankelistoja tai pastoreita tulisi. Mutta meillä on suu ja me voimme kertoa todistuksen Kristuksesta. Ei teidän tarvitse olla tällainen kova puhuja niin kuin minä.
Mutta Jumala on antanut jokaiselle sellaisen suunnan, että niinhän te keskustelette ystävieni kanssa, eikö niin? Teillä on naapureita, teillä on ystäviä, teillä on omaisia ja te puhutte. Niin saman tien te voitte puhua Kristuksesta. Eikö näin? Nyt tuli vähän hiljaista. Jokainen katselee toinen toisiaan. Eli Jeesus on antanut käskyn mennä kaikkeen maailmaan ja saarnata evankeliumia luoduille. Ja se sinun saarnaaminen on todistaa siitä, mitä sinulle on tapahtunut, sinun omalla tavallasi. Eihän se yksi pastori pysty tuolla kulkemaan, hänellä on muita touhuja, eikö niin? Pastoreista se, joka opettaa. Eli jokainen sukupolvi nostaa tuoreen ja uuden Herran äänen hengellisessä maailmassa julistamaan sanomaan heidän ympäristössään tälle hukkuvalle kansakunnalle. Ja tämä ääni saa sun sydämen syttymään uudella tavalla. Tulee se uusi passon ja uusi rakkaus Kristukseen. Ja monet uskovat sanovat, että mä oon voimaton. Mutta voima tulee siitä, kun avaa suu. Et sä sinne voi mennä keinutuoliin ja totta kai sä voit mennä keinutuoliin ja sitten siellä vaan kiikutella itseäsi, että no juu, tässä nyt ollaan uskossa, mä kaikki 9 arvolahjaa tässä näin. Kiikun kaakun, mitä sä niillä teet? Jos sä koskaan avaa suutesi, etkä käytä niitä. Ei niitä anneta sinulle niin kuin palkintoja, että mulla on mitaleita tuossa noin, vaan ne annetaan käyttöön. Ethän sinä tiedä sitä, mikä niistä olisi päälahja, mutta jokainen näistä armolahjoista toimii. Ihmiset eivät tiedä evankeliumin sanomaa, eli kukaan avaa suuta, eikö niin? Ihmiset eivät tiedä, että Jeesus Kristus on parantaja, ellet sinä sitä sano. Se on se suu, joka on valtavan tärkeä meille jokaiselle. Eli sinut on synnytetty uudesti ylhäältä ja sinä olet se liekki, joka menee kaikkeen maailmaan, siihen ympäristöön, missä sinä olet, ja saarnaa evankeliumia kaikille luoduille. Eli se, mikä erotti meitä maantieteellistä kansakunnista tai vaikkapa maakunnista, on muuttunut myöskin niin kuin tämän nykyisen informaation myötä. On olemassa netti. Sinä voit sytyttää tietysti koko netin palamaan. Eikö niin? Sitä sytytetään vähän väärälläkin tavalla. Mutta netin kautta se menee myöskin kaikkeen maailmaan. Eikö niin? Sinä voit osaltasi olla siellä edistämässä Jumalan sanan menoa. Siellä on vaikka kuinka monta nettinörtiä ja ne ei tunne mitään muuta kuin tuon keyboardin, tämän näppäimistön. Sinä voit tavoittaa heidät. Eli se on kaikkeen maailmaan menemistä. Me voidaan, mä uskon, Jumala on antanut meille näitä uusia välineitä, niin me voidaan kääntää nämä välineet kristikunnan hyväksi. Ja niin kuin apostolit siirtyivät sen aikaiseen maailmaan ja pystyttivät lähetysasemia. Ja mä uskon, että Herra tulee tekemään nyt samoin. Eli jos näin voi sanoa, niin meidän mielestämme hyljetyssä kuningaskunnassa. Me länsimaiset olemme tämmöinen hyljetty kuningaskunta. Ja 1500-luvulla asetettiin uudelleen pystyyn pappeus, joka kuuluu jokaiselle uskovalle. Sinulle, kaikille meille. Ja sitä ennen kansa käsitti sen kuuluvan vain joillekin harvoille. Ja nimenomaan saarnattiin ja julistettiin evankeliumia latinaksi, josta kansa ei ymmärtänyt yhtään mitään. Eikö niin? Mä uskon, että suomalainen pystyy julistamaan suomeksi suomalaisille. Ja jokainen sillä omalla kielellään, jokaisessa kansakunnassa. Et ihanaa, että me voidaan kuulla Jumalan sanaa suoraan sydämeen. No sitten oli 1600-luku ja Jumala uudisti kaiken liikehdinnän, joka henkilökohtaisesti meille kaiken. Että sinäkin voit pelastua ja sinäkin olet yhtä arvollinen. Ja 1700-luku on se, joka vapautti ihmiset lähetyskentille ja lähetystehtäviin. Ja sen seurauksena alkoi evankeliointi kaikkiin kansakuntiin ja se jatkuu yhä. Ja ihmeet ja merkit tapahtuvat siellä. Ja 1800-luku oli tunnetusti vapauden vuosisata. Ja silloin vapautettiin orjat ja yhteiskunta uudistettiin. Sekin oli Jumalan teko. Ja
Samalla vuosisadalla Raamatun opiskelu ja yhteiskunnan peruskylvät rakennettiin Raamatulle ja raamatulliselle perustukselle, joista sitten tämä nykyinen yhteiskuntamme on osa osalta, niin me ollaan sitten tehty muuta, me ollaan hävitetty sitä. Eikö niin? Ja 1900-luvulla Jumala nosti uudistuksen aallot parantumisen alueelle. Oikeastaan me ollaan siinä vieläkin. Ja monia julistajia nousi silloin julistamaan, että Herra on myöskin parantava Jumala ja armollinen Jumala ja rakkauden Jumala. Ja niin kuin Markus 11.17 sanoo, ja hän sanoi heille, eikö ole kirjoitettu, minun huoneeni on kutsuttava kaikkien kansojen rukoushuoneeksi. Mutta te olette tehneet sitä ryöväriin luona. Eli meidän tehtävä on tänään näin, julistaa evankeliumia hukkuville. Ja mä uskon, että varmaan jokainen osaltaan on tehnytkin tämän. Ja oi, kun mä näkisin tämän Suomen samanlaisena niin kuin tuolla Manilassa ja tuolla saarilla. Eli virastoissa julistettaisiin Jumala. Se on meistä kiinni. Se oli näistä pastoreista kiinni eri kirkkokunnissa, jotka joka päivä kokoontuvat 6 vuotta rukoilemaan. Ilman rukousta ei tapahdu mitään. Kun mä lähden näille matkoille, niin mulla on esirukoilijoita. Kaikkein semmoinen uskollisin on ollut Argentiinasta. Ja hän on hyvin tarkka aina, että mitä tulee tapahtumaan. Ja myöskin täällä Suomessa mulla on leidi, joka on ollut tosi tarkka rukoilija. Joka yö niin hänelle enkeli ilmestyy. Ihan totta. Mä sanon tämmöisen sanan kuin enkeli. Ja hän kertoi tässä, vähän kun mä lähdin tuolle, niin mä olin Turun Martin kirkossa, niin hän sanoi tällaiset sanat, että kuule, taivaallinen postipoika tuli tuosta ovesta läpi. Ups. No mitäs sitten? Hän toi 3 isoa pakettia ja minä olin jo ottamassani, mutta hän sanoi, että hän tuo tuolle Annelle, että hän voi siellä seurakunnassa sitten jakaa niitä. Että tiedätkö, mitä siellä on sisällä? Ei, kun minä en ole pakettia näin. No sitten kun saat selville, niin sano, kauhean vastuu, eikö niin? Et mä toivon tämmöistä niin kuin apostolista aikaa, että me saataisiin ja sytyttäisiin Jeesukselle ja Kristukselle niin kuin uudella tavalla. Siinä hetkenä, kun mä tulin uskoon, niin mä tulin tuolta ihan pystymetsästä, että mä en ymmärtänyt yhtään mitään. Ja no kyllä meillä isä kuunteli joskus ja äitikin näitä Jumalan palveluksia, mutta kummankin suku lähtee tästä juutalaisuudesta, niin meillä on oikeastaan paljon puhuttu näistä asioista. Ja mä ajattelin, että uskovaiset on sellaisia, että ne käyttää vain mustia vaatteita ja läskipohjakenkiä ja ne ei saa punaista käyttää ollenkaan. Tämmöisiä omituisia asioita. Mä olin nähnyt elämässä kuin körkiläisen kuva ja mä ajattelin, että kaikki ne on sitten sellaisia. Ja se on hirveän tylsää. Mutta kun Herra uudisti ja mä vahingossa eksyin kokoukseen, ei ollut todellakaan tarkoitus mennä mihinkään kokoukseen. Mutta moni tietää tämän mun todistuksen. Vahingossa mä eksyin sinne ja mä ajattelin, että mihin minä olen joutunut. Että täällä aivovestään ihmisiä. Mutta kuitenkin Jumalalla oli sydäntä tällaisille ajatuksille. Ja hän kosketti minua ja mä sain parantua kaikista mun sairauksistani. Ja koska mä olin parantunut, niin mä ajattelin, että mun täytyy maksaa Jeesukselle jotakin. Se oli taas tämä kato hyöty. Että kun mä saan jotakin, niin mun täytyy maksaa sitten takaisin. Tällä perusteella mä täällä lännessä operoidaan. Ja mä sitten otin Raamatun, tunsin vanhan testamentin oikein hyvin, koska mä olin rappien kanssa opiskellut sitä. Mutta sitten mä otin täältä, mihin minun sormeni osuu, niin sitä minä teen. Täältä se osui Uuteen testamenttiin ja siellä sanottiin, että mene kaikki maailmaan. Ja mä, kylläpäs tää nyt sattui, mutta mun täytyy maksaa tästä sitten jotenkin. Ja koska mä olin mainostoimistossa kuvauksia hoitelemassa, niin mulla oli aina semmoinen, kukaan ei varmaan tiedä minä itsekään, niin mun alkuperäistä väriä ihossa. Siellä oli jos jonkunlaista poskipunaa ja alkuväriä ja kaikkea muuta ja paksut kajalit ja
ja etukkaan laitettuna. Ja mä ihmettelen nyt, että miten minä olen voinut kävellä monta vuotta näin korkeilla korvoilla, mutta sekin on jo ihme. Ja, no mä ajattelin, että nyt kun mä oon sitten tullut uskoon, niin tämän viikonlopun aikana, niin mä sitten aloitan tämän kaikkeen maailman evankelioimisen. Ja se oli mun työpaikkani. Ja koska mä olin tullut uskoon, niin mä tietysti otin kaikki meikit pois ja etsin sen ainoan mustan mekon ja läskipohjakengät. Ja sidoin tämän valtavan paksun tukkani sitten nyytiksi tänne. Ja odotin, koska ateljeen tulee taiteilija, että sanoin, että minulla on teille puhuttava. He ajattelivat, että mä briefaan töitä. Ja sanoin, niin, maanantai ei ole erityisen hyvä uudistaa evankeliumia kenellekään. Ja sitten mä sanoin, mä olen tullut uskoon, mä oon parantunut ja helvettiin joudutte koko porukka sitten uskoon. Se oli elämäni ensimmäinen saarna. Tuli hiljaista ja joku sieltä kysyi, että oliko sulla muuta sanottavaa. Mä sanoin, ei ollut, mutta huomenna opiskelen lisää. No huomista ei tullut. 10 minuutin kuluttua puhelimeni soi ja mä jouduin sitten tämän firman presidentin puhutteluun. Ja mä yritin sitten hänellekin, mä olin siis kalpea kuin paha. Ja todellakin sen näköinen, että nyt mä vasta olen sairastunut. No, mä sitten aloitin hänellekin, että kuule aivan ihmeellistä on tapahtunut, juu, me tiedämme jo. Että mitäkään on, että sä oot hyvä työntekijä, mutta sä oot varmasti nyt vähän hermostunut ja niin on ollut työtä pikkusen liikaa. Mä sanoin, ei kun nyt mä olen parantunut, kalpeat kasvot ylistivät siinä. Hän sanoi, että mitäpä olisi 2 viikon loma. Ja mä ajattelin, että mä olen elämäni kunnossa. Mitä minä lomalla teen? No, otetaan se 2 viikkoa, että ihan huilaanet siellä kotona maa. Että sä oot liika rasittunut. Ja niin mä sitten tulin kotiin ja ihmettelin, että mitä minä siellä teen, mutta koska mä olin saanut tämän sormipaikan, menkää kaikkiin maailmaan ja julistakaa evankeliumia, niin minä menin kuin ohjuskaduilla. Kyselin jokaiselta, että onko teille sairauksia, että voisinkin siunata teitä ja parantuminen tapahtuu. Ja Jumala oli niin armollinen, että hän paransi sairaita. Ja niitä muuten, jos ette tiedä, mistä niitä löytyy apteekista. Oli ilmeisesti kaikkien farmaseuttien ongelma. Mutta mistä minä muuten tiedän, mistä niitä löytyy. Ja sen 2 viikon aikana mä aloin tutkimaan tätä uutta testamenttia. Pikkusen niin viisaammaksi. Kun mä sitten viimeinä 2 viikkoa olin loppunut, niin mä olin aina toivonut omaa huonetta. Mä inhosin yhteisateljeita, niin mä en löytänyt mun työvälineitä pöytä, mä en löytänyt niitä mistään. Ja mä ajattelin, onko mä saanut potkut. Niin sitten sen ateljen perällä oli semmoinen pikkuinen koppi. Ja toinen taiteilija tuli sitten sanottu, mä olin iskasta kiinni, että kato, Anne on saanut ihan omaa huoneen. Ja he sulkivat oven sitten sieltä ulkopuolelta. Eli tämä uraani ei lähtenyt niin loistavasti alkuun, tehkää te pikkusen paremmin. Mutta Herra alkoi sitten kouluttamaan. Ja loppujen lopuksi sitten vuosien jälkeen niin mä löysin itseni Australiasta ja siellä sitten Tyynenvaltameren saarelta. Ja Herra antoi, mä tiesin sitten, että lähetyskutsu tulee jonakin päivänä. Niin mä ajattelin, että sivuhommana sitä vain. Ja sitten mä rukoilin Herralta, että anna oikein helppomaa, missä kun on turisteja ja palmut heiluja sillä tavalla. Niin Herra antoi Papua Uudenkin, joka on siis todella, todella kaikkein järkyttävin maa. Ja olen kertonutkin monille tämän, kuulun tämmöiseen lähetysjärjestöön ja sieltä sitten kukaan muu ei halunnut Papualle mennä. Niin he lähettivät sitten minut ja aivan sinne Keski-Papuaan. Ja mulla oli aavistusta, että kuka siellä on ja kuka tekee mitäkin. Ja mulle vaan sanottiin, että mä unohdin sen pastorin nimen. Siellä oli pastorikonferenssi ja mun piti olla pääpuhuja. Ja sanottiin vaan, että kyllä se sen huomaat, että lentokentällä niin se on valkoinen hattu päässä. Ja kun laskeutui lentokentälle, kakan mukaan lentokentälle, niin siellä oli 200 katselijaa siellä
ja lentokentän laidalla, kun iso lintu laskeutui ja niillä kaikilla oli valkoinen kattu päällä. Tämä ei kovin herkäisesti alkanut tämä urani ja viimein viisi pastoria, jotka oli tähän asti minua, niin ympäröivät minut. Ja siellä sitten yksi valkohattuinen, huonosti englantia puhuva, pitsinin kieltä ainoastaan, niin sanoi, että hän on se. Ja sitten he katselivat minun päästäjalkoin ja minä tohdin sotaa vikaa. Ja yksi heistä sitten loi ja lausumaan, että ne lähetti naisen. Sitten oli taas hiljaista ja jälleen lausui, niin, siis ne lähetti naisen. Ja mä tajusin, että tässä nyt on jotain ongelmaa. Ja mä sanoin, no niin, mieheksi en muutu, tässä minä olen. Ja siitä sitten alkoi. Kuljettivat minut sitten 4 tunnin päähän korkealle vuoristoon ja siellä oli 60 pastoria ja sitten oli jotain 300 pakualaista näitä heimolaisia kuuntelemassa. Kansa ei välittänyt, kuka minä olin, koska pakualaiset naiset ovat hyvin laihintalaisia ja tällaisia näitä tämmöisiä muodokkaita. Ja kun he katselivat, mä olin vielä laihempi silloin, katselivat mun olemusta, niin he eivät osanneet päättää, olenko nainen vai mies. Niin heiltä meni ihan täydestä. Ja mulla oli 3 tulkkia, koska se oli erilaisia heimoja. Ja se oli kyllä vaikeeta, koska yksi tulkki unohteli koko ajan. Ja toisessa kielessä ei ollut sanoja ollenkaan, että ne piti niinku muodostaa. Eli mä olin jo itse unohtanut sitten, mitä mä itse asiassa olin sanomassakaan, ennen kuin päästiin sitten minuun taas uudelleen. Mutta tästä se alkoi ja mä tunsin 60 pastorin selässäni tämän lauseen. Se on nainen. Se on nainen, koska siellä nainen ei saa saarnata. Naiset ovat vaan peltotöissä. Ja mä kysyin Herralta, että tästä ei tule mitään. Että kukaan ei kuuntele, kaikki vaan katsoi niin kuin minua, koska oli ainoa valkoinen siellä, mä olin ihmetys heille. Mutta kukaan ei kuunnellut, kuinka hieno on saarnannut vahvistanut. Ja sitten nämä pastorit siellä takaa. Ja silloin mä kuulin Herran äänen, että aloita se lopusta alkuun. Vähän aikaa tuumin, no hyvä on. Ja sitten hyppäsin lavalta pois ja sanoin, että nyt siunataan. Koska mitä mä muutakaan saatoin. Mä tein ensimmäisen virheen, kun naisten miehet istuivat eri puolilla, mä aloitin sen naisista. Mutta kun ihmisiä alkoi parantumaan, niin silloin yhtäkkiä nämä pastoritkin unohtivat, että nainen ei saa saarnata. Ja he innostuivat. Ja siitä se lähti. Ja seuraavaksi tuli sitten Tonga ja itse ja näitä Tyynenvaltimeren saaria, kun ne siellä heitti sitten tänne kaatopaikalle. Ja siellähän minä sitten vieläkin olen. Mutta Herra on tehnyt niin ihmeellisiä asioita. Ja tämän mä vaan halusin sanoa teille, että sen kummempaa enkä pitempää halua enää teitä pitää. Mutta mä uskon vielä, että Suomen kansa saa herätyksen kokea. Tulkoot se sitten hiljaa tai myrskyn lailla tai miten tahansa. Mutta täällä on niin paljon nälkäisiä sieluja. Ja jos me alettaisiin samalla tavalla rukoilemaan, että kirkot täyttyisi, eikö niin? Että rukoillaan joka päivä, sillä rukouksesta lähtee se voima. Ja se taistelee tuolla näitä henkivaltoja vastaan. Että rukoillaan maamme päättäjien puolesta, tykätään me niistä tai ei. Mutta rukoillaan. Ja rukoillaan pastorien puolesta. Rukoillaan tämän kansakunnan puolesta, sillä se on ainoa toivo. Ja mä uskon, ja jaksan uskoa, että mitä Herra joskus appoisena aikana näytti mulle, että mä saan olla mukana suomalaisessa herätyksessä. Amen. Ja jos me rukoiltais näin, että noustaan kaikki nyt ylös tässä. Ja tämä Herran nainen, vanha evankelista, jonka luona mä asun, niin hän näki joskus 30 vuotta sitten näin,
Herra toi eräässä kirkossa hänen eteensä vaan tämmöisen valkokankaan. Ja siinä oli, että kun sanaa saarnataan, hän näki, kun pappi saarnasi sanaa, niin ihmiset penkissä parantuivat. Eli ei Herra enää niin kuin nostanut mitään idoleita tai ihmistä rukoilemaan. Me aina katsotaan herkästi ihmiseen, että vain tuon kautta tapahtuu jotakin. Ja hän oli niin iloinen ja hän sanoi, että lopun aikaan se, kun ihmiset penkissä parantuivat, ja nyt on tämä toinen vuosi, kun ihmiset ovat penkissä parantuneet. Niin mä ajattelin, että mä tulen kohta vähän näin. Ja hän näki vielä, kuinka kun ihmisiä meni kauppaan, uskovia meni kauppaan, niin siellä oli uskosta osattomia, jotka takertuivat niille ihan, että kerro Kristuksesta. Ja miten se sitten tapahtuu Suomen kansassa, mutta mä uskon, että me tullaan näkemään tämmöistä vielä. Sillä se olisi jotenkin epäloogista, jos Herra vielä ei antaisi yhtä mahdollisuutta meille. Että meidän sydän murtuu. En tiedä, millä tavalla se tulee. Enkä ala tästä niin kuin kiistelemään. Mutta mä uskon, että me ollaan se morsiamen sukupolvi. Ja nyt pitää niin kuin puhdistaa tämä meidän pukumme myös. Ja niin kuin tämä leidi sanoi, viime vuonna muistutti vielä minua tänä vuonna, että hän näki näin viime vuonna, että hän kuuli niin kuin hääkellojen soittoa ja hän näki hääkulkuen tulevan. Ja se oli morsiamen hääkulkuen. Ei tietenkään aikaa siinä ollut, mutta kun hän näki tämän, nyt hän muistutti siitä, että muistan, että olet siinä hääalueessa mukana. Herran ei koskaan ole aikoja eikä hetkiä, että hänelle pian muutta vuotta. Mutta mä uskon, että me ollaan tässä iässä, niin suljetaan silmät ja jos saa ottaa sairas, niin laitaan sun käteen sairaanvaihon päälle. Niin rukoillaan, että Herra koskettaa sinua. Kiitos, rakas taivaallinen Isä. Poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä, että sinun pyhä henkesi liikkuu täällä. Ja sinä kosketat jokaista sairasta pyhällä voimallasi. Niin ettei kukaan lähtisi tästä tilaisuudesta pois. Kylmänä. Sytytä uusi palo ihmisten sydämiin. Kiitos Isä, että kivut ja kolotukset ja vaivat lähtevät Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sillä Jeesus Kristus on kuollut Golgatan keskimmäisellä ristillä myöskin sairauksien puolesta. Kiitos Isä, että jos joku kantaa murheen vaippaa, niin sinä annat ilon sen murheen tilalle. Ja Herra, vapauta jokainen täällä oleva uuteen iloon Kristuksessa. Ja kiitos, että sulla on ratkaisu kaikkiin jokapäiväisiin ongelmiin. Oi, kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että sinä kuljet penkkiriviltä penkkiriville. Ja sinun voimasi koskettaa jokaista täällä olevaa. Että tässäkin seurakunnassa ja mistä ikinä tulette, niin te saatte todistuksen sanan teidän suuhunne, että kivut jäivät jonnekin ja saatte herätä aivan kuin uuteen aamuun. Jeesuksen Kristuksen nimessä on voima. Aamen. Ja muistakaa, että olette käveleviä voimalaitoksia, koska pyhä henki asuu teissä. Voitte kyllä istua. Ja mä voisin myöhemmin rukoilla vielä niiden puolesta, jotka nyt eivät sattuneet penkissä parantumaan. Eikö niin? Ja missä vaiheessa olos mainitaan näistä vammaista? Joo. Kiitos Anne. Ja ihanaa, että tämän saa katsoa YouTubesta uudelleen. Siinä oli niin paljon asiaa sydämeen kätkettäväksi, että meidänkin sydämemme muuttuisi. Kuka haluaa sydämensä muuttuvan? Amen. Elikkä sitä saamme rukoilla. Ja nyt rukoillaan yhdessä sitä, että sellainen armolahja, kun antamisen armolahja, saisi nyt alkaa toimia. Ja nyt sinulla on mahdollisuus, ja eikö ole aika koskettavaa, ei euroakaan mene mihinkään kuluihin, sillähän olemme aina allergisia. Nyt menee jokainen euro, jonka nyt annat, menee tähän työhön, josta Anni kertoi. Ole siunattu.